Tämän vuoden homo- ja transfobian vastaisen päivän teemana on moniperusteinen syrjintä. Ja on erityisen tärkeää, että me nostamme tämän kysymyksen esille. Meillä on valitettavasti vielä Euroopassa ja jonkin verran Suomessakin ihan avointa homo- ja transfobiaa, väkivaltaa suhteessa sellaisia ihmisiä kohtaan, jotka ovat seksuaalisesti erilaisia. Onpa sitten kysymys interseksuaalista ihmisistä, onpas sitten kyse homoista, lesboista, transsukupuolisista tai biseksuaaleista tai muista seksuaaliryhmistä. Mutta vielä yleisempää on sellainen hyvän tai pahan tahtoinen hiljainen syrjintä, jota me ikään kuin pidämme luontaisena käytöksenä. Historiastahan tämä on kovin tuttua, esimerkiksi silloin kun puhuttiin homoparien mahdollisuudesta adoptoida lapsi. Puhuttiin lasten oikeudesta, lasten edusta ja ikään kuin paketoitiin ne omat ennakkoasenteet siihen, että samaa sukupuolta olevat naisparit tai miesparit eivät voisi olla yhtä hyviä vanhempia kuin eri sukupuolta olevat. Ja historiastahan me tiedämme, että vanhemmuuden hyvyyttä ei se eri sukupuolisuuskaan kyllä takaa. Tämä tapaista moniasteista syrjintää on Suomessa ja Euroopassa vielä paljon ja suuri osa siitä on hiljaista ja jonkun verran vielä avointa. Ja kaikkein pahinta se on silloin, kun sitä tulee monelta taholta, emmekä me huomaa, miten se syrjintä ikään kuin kuormittuu tai keskittyy tietyille ihmisille tai ihmisryhmille. Tästä voisi ottaa tietysti esimerkkinä vaikka terveydenhuollon palvelut, josta EU rahoitti aika isoa raporttia tässä jokunen aika sitten. Jos ihmisellä on erilainen seksuaalinen preferenssi, siihen liittyviä vaivoja tai esimerkiksi intersukupuolinen tausta, hänellä voi olla todella vaikea saada asiantuntevaa, hyvää terveydenhuoltoa omiin erityiskysymyksiinsä. Hänellä voi olla myös kynnyksiä mennä esimerkiksi lääkärin luo lääkärin ennakkoasenteen vuoksi tai pelätyn ennakkoasenteen vuoksi. Ja tutkimuksen mukaan siksi esimerkiksi hyvin yleisiä ja normaalia vaivoja saattaa jäädä hoitamatta, kun ihmiset eivät hakeudu hoitoon ennen kuin on aivan pakko. Ajatellaanpa sitten, että tähän yhdistyy sitten vieläpä etninen tausta. Ajatellaanpa vaikka pakolaisia tai maahanmuuttajia, joilla on islam-tausta ja sitten homo tai trans tai intersukupuolinen tausta. Silloin tämä terveydenhuoltoon palveluihin hakeutuminen tai ennaltaehkäisyyn tai seksuaalineuvontaan hakeutuminen on vieläkin hankalampaa ja vaikeampaa. Meillä on kielimuuri, meillä on ennakkoasenteet uskonnon taustalta, seksuaalisten preferenssien osalta ja sitten myöskin esimerkiksi pakolaistatuksen osalta. Se ainoa tehokas keino, mikä meillä on, niin on tehdä näkyväksi nämä meidän moninkertaiset syrjinnät, hiljaiset syrjinnät ja ennakkoasenteet, jotta voimme niihin asteittain puuttua. Siksi tarvitsemme esimerkiksi terveyspalvelujen osalta eri-ikäisille, erilaisille, eritaustaisille ihmisille, myös seksuaalivähemmistöissä, omat kontaktipisteet, oman terveydenhuollon ja omat sellaiset taatut terveydenhuollon ammattilaiset, jotka tarvittaessa ymmärtävät heidän kysymyksiä. Se tarkoittaa myös silloin sitä, että meillä on oltava osoitettavissa vaikkapa maahanmuuton ja pakolaisuuden osalta sellainen henkilö, jonka kanssa vaikkapa Syyriasta tai Iranista tullut ihminen voi kokea luottamuksellisesti keskustelemansa. Tietysti meillä on translaki isona kysymyksenä, joka oikeastaan tämä meidän tuplastandardi paljastaa erityisen hyvin Suomessa. Moni sanoo, että kuinka hyvä se nyt sitten on, että jos isä olisikin äiti tai äiti olisikin isä. Jälleen kerran sama kuin aikanaan adoptiokeskustelussa. Eihän siitä ole kyse. Kysymys on siitä, että ihmisoikeus- ja perusoikeuskäsitys, joka vahvistui erittäin vahvasti toisen maailmansodan ja Natsi-Saksan kauhujen seurauksena, lähtee siitä, että meillä ei ole oikeutta riistää kenenkään henkeä,
Meillä ei ole oikeutta puuttua kehenkään henkilöön fyysisesti, muuta kuin erityisen vakavin perustein, esimerkiksi henkeä uhkaavissa tilanteissa tai muissa äärimmäisissä tilanteissa. Eikä meillä ole oikeutta muutenkaan viedä ihmisen taustan tai erilaisuuden vuoksi häneltä joitakin tiettyjä perusoikeuksia. Näinhän silloin tehtiin hyvin runsaassa mitoin. Valitettavat ja kauheat seuraukset me tiedämme. Eikä tämä historia Suomessakaan aivan puhtoinen ole, kun menemme ihmisillä tehtyihin kokeisiin tai naisten pakkosterilointeihin liian seksuaalisen aktiivisuuden vuoksi tai moniin toimenpiteisiin, mitä mielisairaalle seksuaalivähemmistöille on halkihistorian tehty. Kysymys on siitä, että ihmisellä on oikeus omaan fyysiseen koskemattomuuteen. Ja se pitää sisällään myös sen sukupuolen, johon hän on syntynyt sellaisena kuin hän on syntynyt. Hänellä on oikeus itse myös siihen puuttua ja muokata sitä myöhemmin. Mutta meillä ei ole oikeus riistää esimerkiksi oikeutta lasten hankintaan. Meillä ei ole oikeutta pakko muunnella sukupuolta. Tai meillä ei ole oikeutta asettaa avioliiton tai muun yhteiseloehdoksi sitä, mitä ihmisen lisääntymiskyvylle tai sukupuolelle on tehty. Se on perusoikeuskysymys. Se on syvälle menevä perusoikeuskysymys, jonka toivoisi olevan päiväjärjestyksessä todellakin nopeasti. Toivotan teille kaikkea parasta henkeä, intoa, motivaatiota ja laajoja joukkoja tähän tärkeään työhön ja taisteluun, mitä olette tehneet seksuaalisesti erilaisten ihmisten oikeuksien puolustamiseksi, olkoot he sitten mitä sukupuolta tahansa, minkä ikäisiä tahansa tai mistä tahansa tulleet. Se on arvokasta työtä ja haluan olla sitä tukemassa kaikilla niillä keinoilla täällä Euroopassa, Suomessa ja teidän kanssanne, mitä voin.